Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taitorin. Näittekö minkä kaveri iskee? Näittekö minkä kaveri iskee? Ottaa mailla lapaansa kiekon ja pelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui? Mulla on Mercedes-Benz C-Coupe, että sillä tässä nyt on tänä kesänä sen sai ja nyt on sillä vedelty. Onko perusmalli vai pimpattu versio? Mä en edes itse asiassa tiedä, mutta mä luulen, että se on ihan perusmalli. Hey, мне мало целого мира, мне нужен памятник на Луне с надписью Superhero. Ведь во мне кроется кто-то типа Ли, Майкла Джордана, Тайгера Вудса, Тайсона и Брюс Ли. И все вокруг давно уже думают, что я спятил, считая себя. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran, katsokaa nyt, kiekko siihen ja sitten noin. Yeah, I said it, we are. You can call me Caesar, in a dark Caesar. Please follow the leader. So Eric B, we are. Microphone fiend, it's the return of the God. He's God. It ain't nobody fresher. I'm in Mason, Martin Marcello on. And here's Rotskin coming in, one-on-one. The shot is good. Oh, baby! Spinning okay, they should throw their hand in, 'cause they ain't got no space. My whole team got dough, so my bank account is looking like millionaires row. Crisscrossing, sidestepping a hit, what a move! Ovechkin's in! His chance! It's a dangerous love affair. Victories within the mile. Almost there, don't give up now. Stop his line. Can you stop him? Run this town tonight. Stop. Who gon' run this town tonight? Yeah.